liityin liittoon samalla, kun mä allekirjoitin mun työsopimuksen. Mun pomo kysyi, että liitytäänkö samalla liittoon, ja se oli siitä tosi helppoa, että asia ei tarvinnut tavallaan miettiäkään. Työsopimuksesta ei ollut edes muste kuivunut, kun äitini pääluottamusmiehenä liitätti minut liittoon. Minä menin telakalla 2005 vuonna töihin. Pääluottamusmies toi paperin ja sanoi, että nyt liityt poikaliittoon. I joined the union about 3 years ago. 2005 tammikuussa on liittynyt liittoon, silloin vaihdoin metallihommia rakennuksilta. No silloin ekan kerran, kun on kesätöihin mennyt, niin on sanottu, että haalaria ei saa ennen kuin on kuitannut tämmöisen liittymiskaavakkeen. Ja olen ollut erittäin tyytyväinen tähän päätökseen. Irtiotto arjesta ja pääsee tänne tapaamaan uusia ihmisiä. You can get to know other people, other workers. Tapaan näitä kaikki ihan ihmisiä. Murikko-opistossa ainakin tämä täysihoitopalvelun lisäksi ehdottomasti kyllä tämä tosi osaava opettajakunta. Me itse ideoidaan aluenuorten kanssa, mitä me halutaan tehdä, ja toimijat yleensä parhaansa mukaan toteuttaa meidän toiveita. Meillä on yleensä joka tapahtumassa jonkinlaista ulkoilua. Liikutaan yhdessä, käydään suokävelyllä tai aamulenkillä, muuta. Et se on aina semmoinen, mikä piristää ja tuo vähän muutakin siihen kuvaan semmoista sisällä istumista, mikä on kauhean mukavaa. Kulmalla liittoon, joku seisoo sinunkin maalisi edessä. Tuotantopalkkio meinattiin viedä pois, mutta se, että me oltiin työn seisauksessa hetken aikaa, niin se toi sen meille takaisin. Luottamusmies auttoi mua saamaan ylityökorvaukset silloin, kun mulle ei niitä ollut maksettu, ja esimies oli silloin vaan nauranut, kun mä niitä pyysin. Ulkomailla AY-toiminta on hankalaa ja usein jopa vaarallista. Valko-Venäjällä voi saada pampusta, Namibiassa voi päätyä putkaan ja pahimmassa tapauksessa Kolumbiassa voi saada luodista päähänsä. Toisin on taas täällä Suomessa. AY-toiminta on turvallista, mutta välillä hieman työlästä. Tiivistettynä Metalliliiton parhaat puolet niin on ollut uudet ystävät, monipuolinen koulutus. Turvatyöpaikalla. Hyvä edunvalvonta. Jos joudun työttömäksi, niin saan ansiopäivärahaa. You can always get help when you want. Nyt kun mä oon työtön, niin se työttömyysturva on ihan ehdoton. Koulutus. Vakuutus. Ihmisiin tutustuminen. Koulutuspaikan tarjoama ruoka on erittäin hyvää. Suosittelen Metalliliittoa kaikille nuorille.